tämmöisenä erikoisjakson pariin. Nyt on kulunut 6 vuotta siitä, kun tässä Mannerheimintien ja Tukholman kadun risteyksessä oli semmoinen aika mielenkiintoinen pyöräkoulutus. Kertoo siitä vähän lisää, mutta mä aion käydä katsomassa vähän, että missä kunnossa tämä katu ylipäätään on. Ideana käytännössä se, että tuossa missä on toppa, niin autoilijan edessä oli pyöräilijä ja auto meni sen ohi ja teki äkkijarrutuksen pyöräilijä edessä. Ja pyöräilijä kaatui pää edellä asfalttiin, kuoli ja autoilijaa syytettiin esiin 8,5 vuoden kuolemantuottamuksesta ja taposta, mutta siinä tuli loppujen lopuksi vain pahoinpitelyä 2,5 vuotta. Ja tämä kaveri on ollut jo 3,5 vuotta vapaa tässä vaiheessa. Mä käyn katsomassa vähän, koska tämä mielenosoitus, mikä me järjestettiin, niin siinä oli ideana myöskin se, että tämä vaarallinen katu, mikä tässä on, niin saataisiin kuntoon. Käydään katsoa vähän, että missä kunnossa se on mutta 6 vuoden jälkeen ja onko se ylipäätään turvallisempi kuin ennen. Jos nyt ensinnäkin katsotaan ihan tätä katua tästä näin, niin tämä punainen kaista, mikä tässä oli, niin sitä ei ollut mitenkään erityisemmin eroteltu, vaan tää oli semmonen todella sekava härpallo siinä vaiheessa. Eli nyt täällä on eroteltuna pyöräkaista tonne Meilahden suuntaan. Ylipäätään tässä on niinku punaisella eroteltuna tosi pitkälti tää paikka. Mutta tää risteys itsessään, tää oli varmaan semmonen numero 1 asia. Tää korjattiin jo 2018, eli pari vuotta tapahtuman jälkeen. Täällä oli isot rempat silloin käynnissä. Mutta mennään katsoa vähän pidemmälle tuonne Meilahden suuntaan edes takaisin, että miltä tää Tukholman katu kokonaisuudessaan näyttää sitten. Eli kun katsotaan tästä, tultiin tosta tullinpuomista. Siinä oli ihan kivasti eriteltynä, että mistä ajetaan. Ihan tommonen niinku fiksu levitetty risteys. Myöskin jos katsotaan tätä kevyen liikenteen väylää tässä näin, niin pisteet siitä, että se on kivetty, erotettu toi pyöräilijän ja autoilijan välinen, pyöräilijän ja kävelijän välinen tila. Eli ei tuu sitä, että mennään, miten sattuu ohi. Ja tästä nähdään, niin erittäin hyvin on tilaa tässä ajaa. Ja mun mielestä niin kun pyöräilijällä ja kävelijällä paljon tilaa tässä kohdassa. Joo, ja sitten tästä mielenosoituksesta voisi sanoa sen verran, että oman nimi oli aika selkeä siinä mielessä, että mä olin aloittanut pyöräilyn 2-3 vuotta aikaisemmin ja esimerkiksi aika monta kertaa ajanut tuosta Tukholman kadun läpi silloin ja olin aika niin kuin peloissaan siinä ajaessa, koska siinä ei ollut mitään selkeää ajojärjestystä, vaan siinä joutui olemaan tosi niin kuin stressaavassa paikassa autojen välissä. Ja sitten kun siellä tapahtui tuo onnettomuus, niin mä koin, että nyt tälle asialle pitää tehdä jotain ja laitoin ihan Facebook-eventin pystyyn ja jaoin sen mahdollisimman paljon ihmisille. Ja sehän lähti sitten leviämään tosi nopeasti, että viikon aikana, kun se oli sovittu, niin sovittiin tuonne Kiasmalle niin kuin miitti. Ja siitä noin viikko katseltiin sitä, että kerättiin sinne oikeanlaista porukkaa. Siellä oli erilaisia pyöräilyaktiiveja. Kerättiin yhdessä poliisilta lupaa ja sovittiin vähän reittiä ja tapahtuman teemaa ja näin poispäin. Ja sitten oli muutamia haastatteluita iltapäivälehtien kanssa ja koitettiin rautalangasta vääntää, että kyseessä ei ole mikään autoilun vaikeuttaminen tai joku autoilun vastainen kampanja. Sitten me tullaan tähän vähän tiukempaan kohtaan. Toki tuossa on noja aidat. 2 kaistaa, 2 kaistaa.
sporat, niin ei tää kohta nyt niinku paljon tätä paremmin pystyttäis toteuttaa. Ja mun mielestä tässä on jo sit jos huomattavasti vähemmän sitä liikennettä. Et tota, siinä mielessä aivan ymmärrettävä sitten. Liikenteestä jos katsotaan, niin tossa on kolmio. Kolmio autoilla. Toki siinä on vähän semmoinen sokea kohta, että vaikea nähdä sitä sitten. Mut sitten tästä risteyksen jälkeen tullaankin tänne jo Meilahden suuntaan ja tässä tää elämä muuttuu vähän niinku normaalimmaksi. Ja sit loppujen lopuksi, kun se päivä koitti tästä päivästä päivälleen 6 vuotta sitten, niin meillä oli semmoinen 800-900 ihmistä paikalla pyöreensä kanssa ja haluttiin tulla kuulluksi. Ja se on yksi niin kuin hienoimpia asioita, mitä mä oon omasta mielestä itse saanut aikaiseksi, koska mun mielestä tämä katu on tosi paljon paremmin näköinen kuin mitä se oli silloin, ja silloin sillä ei ollut minkälaisia hankkeita. Ja juteltiin silloin esimerkiksi Helsingin kaupunkiin Reetta Keisasen kanssa aika lailla just siinä, missä nyt ollaan nyt. Ja aika hienosti saatu asioita eteenpäin sen jälkeen. Mut niin, tää oli tämmönen yksi esimerkki siitä, että miten kansalaisen huolestumisella niin voidaan saada jonkunlaista asiaa aikaiseksi. Ja sitten täällä Meilahden suunnassa, niin täälläkin on laitettu tää liikenne, pyöräliikenne tosi paljon uusiksi sen 6 vuoden aikana. Kun tässäkin on tullut liikuttua, tämähän on aika sekava nykyään, koska tähän on tulossa nyt Tammisairaala. Joku yksi sairaala lisää, niin tässä menee sillä tavalla, että kävelen tonne ja pyörällä tänne. Katsotaan taas vähän. Täällä on hyvännäköiset poikkeusilmoitukset siitä, että mistä täällä tulee kulkea tällä hetkellä. Ei tarvinnut vastaan tulevankaan kauheasti kikkailla kanttikivien kanssa, vaan oli niinku väliaikainenkin pyöräväylä korotettu asfaltilla, että siitä myöskin ihan täydet poitsit Helsingin kaupungille. Tää on tämmöiseksi väliaikaiseksi väyläksi niin aivan hyvin toteutettu. Ja nimenomaan se, että toi nyt vasemman puolella oleva väylä niin on yksisuuntainen ja tää väylä on yksisuuntainen. Tekee niinku hahmottamisesta ja liikkumisesta helppoa. Toki se, että kun on noita sähköpotkulautoja päälle, niin sehän tuo semmosen oman kaosfaktorin kaikkeen. Sit vielä tää sairaalan seutu läpi. Toisella puolella hän vetää kaveri fiksillänsä yksisuuntaista pyörätietä vastapommia. Ei se voi olla niin vaikeeta. Siellä. Upeeta. No joo. Sitten katsotaan vähän, että miten tää pyöreä liikenne tässä vilkkaiden sairaaloiden lähistöllä on toteutettu, koska tässä voisi kuvitella, että olisi yksi sellainen riski, kun on paljon korkean stressin autoliikennettä, kun on sairaskuljetuksia ja omaiset huonosvoinnissa liikenteessä. Niin tässä on taas tuossa sairaalan jälkeen niin ihan törkeän paljon tilaa. Tässä voisi järjestää vaikka pyöräkisa. Sitten tässä selkeät opastukset
täällä kans bussipysäkin ja pyörä kaistan välissä on tommonen hyvä mukulakivialue. Tekee bussiin astujien ohittamisen myöskin helpoksi. Aivan niinku malli esimerkki siitä, kun oikeesti mietitään mitä tehdään ja toteutetaan väylät sillä tavalla, että minimoidaan onnettomuuksia. Sitten tullaankin tähän itse onnettomuuskohtaan. Tässä on punaisella taas merkittynä hyvin tossa, että missä pyöreen tulee kulkea. Sitten tommosen tolpan kohdassa niin on tehty tänne pyöräkaistan ja bussipysäkin väliin oikein tämmöset kunnon kaiteet erottajaksi. Ja tässä onkin sitten aika lailla se paikka, mistä äsken lähdettiin liikenteeseen. Sitten jos jotain vielä haluttaisiin kehittää tästä eteenpäin, niin tämähän on ihan loistava baana. Keskustan suuntaan. Mutta homman nimi on sitten tästä Rokkimäkiltä. Eli Nordenskjöldin kadulta tämä pyöräliikenne meneekin sitten sekavaksi. Eli pyöräliikenne loppui ja tässä joutuu menemään sitten oikealle tai vasemmalle ja se tekeekin sitten semmoisesta niinku sujuvasta liikkumisesta aika hankalaa, koska tässä on kahdet liikennevalot hitaalla rullauksella, josta pitää mennä yli. Mä menen täältä oikealta ja jos joku semmoinen kohdeyleisö, mitä mulla tälle olisi, niin ei pakosti Helsingin kaupunki, mutta muut kaupungit, vaikka Turun kaupunki, jossa on ongelmia turvallisen pyöräilyn kanssa. Tampereen kaupunki, jossa on ongelmia pyöräilyn kanssa. Espoo ja Vantaa, jossa todellakin on ongelmia pyöräilyn kanssa. Niin jos sieltä joku henkilö näkisi vaikka, että miten tämä on niin kuin tälleen kameran päässä toteutettu. Ja no te olette varmaan sen nähnyt jo. Mutta et miten ihan normaalit ihmiset, jotka pyöräilee täällä kaupungissa, niin suhtautuu tuohon kohtaan nykyään. Eli se oli ennen yksi vaarallisimpia kohtia. Ja muutamia asioita oikein tekemällä, niin siitä on saatu eliminoitua se riski aika lailla kokonaan pois. Et jos mun yleisössä on joitain ihmisiä, jotka A on jollain kunnilla töissä, tai B tuntee joitain, jotka on jollain kunnalla töissä, niin vinkatkaa nyt ihmeessä heille. Ei mua ne katsojamäärät kiinnosta, vaan se, että vähemmän ihmisiä kuolisi pyörän selässä jatkossa ja ylipäätään, että olisi sellaista tietämystä, että miten niitä asioita voidaan tehdä oikein. Et kuinka yhdestä vaarallisimmasta kadusta niin voidaan tehdä käytännössä täysin turvallinen ja riskitön, kun vähän mietitään, että mitä siinä tehdään.